Eli Kolder tässä, hyvää huomenta, suihkun raikkaana. Kello on tosiaan 7:10. Meillä pitää lähteä tästä bussiin, niin mä lähden Helsinkiin kauhukoniin. Joten niin, mulla on tavarat pakattuna aika pitkälti. Taas sama vanha tuttu laukku messiin. On pelipalaa, on höytynakkoa, on todin, että kaikki on hyvää. Joten niin, ei mitään, lähdetään menee. Katsotaan. Siellä on mun linkka, mä hyppään sinne niin mukaan. Hei hei kotti! On sun ääni kuulunut ennenkin nauhalla. Hyppätti! Helsingissä kamppi takana. Google Mapsi takkuaa. Mitenkään en mä suurin piirtein tiedä minne mennä. Joo, katsotaan sieltä sitten. Ja perillä. Vihdoin. Mennäisi olla vaikeuksia löytää kepsitakku siihen sairaasti. Mut kyllä. Paikalla vihdoin. Mennään siis Gineen. Eli niin, kuten huomaa, mulla ei enää takkia ja reppua päällä. Järjestäjät niin mahtavia, että mä saan laittaa mun tavarat jemikseen, mikä on awesome, koska hotelli, niin sinne pääsee vasta 4:00. Ja näin, niin mulla ei olisi ollut mihinkään saada niitä kamoja siksi aikaa. Et sitten jos olisi 4:00 mennyt sinne, niin sitten taas jäänyt vielä kesken tästä näin. Tää jatkuu 5:00 asti kuitenkin. Joo. Ei mitään, mä menen vielä Siikaaleihin. Katselen paikkoja, on kyllä makei kirjasto. Nautin tästä arkkitehtuurista, mitä täällä on. Ei turhan modernia. Mut joo. Vielä väliaika höyrytin sit siis. Aineista 45 minuuttia tässä turistas. But, let's switch to English right away. Stay there too long and you start to see a stranger there. So I think that same thing kind of fascinates me. So I tend to set my stories in my familiar environment in Boston. Tere. Tapahtuma ohitte. Tuli tehtyä muutama heräteostos ja tollaista, vaikka aluksi ajattelin, että en mä varmaan hirveästi mitään osta. Mut joo, mä koitan nyt suunnistaa hotellille.
saan vihdoin nää kamat pois seljästä ja sitten miettiä varmaan jotain syömähommia. Joo. Katsellaan varmaan hotellita lisää. Niin. Otin tosiaan ihan vain yhden huoneen. Mä ajattelin, että ei nyt tarvi olla kenenkään kanssa yöpöä, niin tulee halvemmaksi nuo yöpöä pelkästään yksin sitten tällaisessa pienemmässä. Mut joo, voisin nyt levitellä roivieni tänne, näin saadaan tämän kotoisemmaksi tämän paikan. Yes. PS. Älkää ostako tätä. Tää on pahaa. Tää maistuu niinku olis tätä tiskivettä päästänyt kahvinkeittimen lävitten vahingossa ja sitten joku olis tummanut tänne sätkänsä. Hyväs. Terveellinen tomperi ja mulla puuroa matka vähän. Kyllä. No pitää sitä aamupuura saada. Ihan pakko. Ei muuten aamu lähde käyntiin. Ja täällä on jotain jota vähän aluksi epäilin, kun pakkasin tän mukaan, että haluan tän. Eli mulla on motherfucking läppäri messis. Tää painaa kun synti tuolla repussa, mut se on nyt mukana. Eli mä voin nyt ruveta kattoo noita päivävirimatskuja ja kattoon, että minkälaista settiä tuli. Ja mä saan samalla tyhjettyä tuon kortin. Ei tarvitse enää niin varoa sitä, että apua mä kuvasin liikaa. Mut joo, semmoista. Kukahan siellä on? Sisään. Hei, se oli ruokaa. Aa, joo. Laitellaan ne tuonne jääkaappiin. Sillä aikaa tuo laittelee noita. Niin voitais vähän katsella, että mitä kaikkea tarttu mukahan tuolta kauhukonilta. Eli mä oon vihdoin jäsen. Kyllä. Olen Lovecraftin historiallisen seuran jäsen. En ole tosiaan aikaisemmin liittynyt, olisi kyllä voinut, mutta tuomannut, että, joo, että samalla kun mä käyn sitten tapahtumassa, niin mä voisin siinä sitten liittyä. Mutta joo, sitten siellä tarvittu mukaan Hello Cthulhu, tosiaan tuo pinssi. Ja sitten samalla kun musta tuli jäsen, niin mä sain tämän vuoden kuiskaus pimeässä niin koosteen. Eli tää on niinku kerran vuodessa ilmestyvä tulo kaikille jäsenille. Ja näin ollen kun mä liityin tuossa, niin mä sain samalla tän vuoden kirjan. Jee, this is nice. Sitten tuli osteltua vastikirjoilta August Derlethin Cthulhun jäljet. Joo, tiedän mitä on sanonut August Derlethistä, mutta mä ajattelin, että no, vois edes lukaista lävitte, että onko tää sitten jees. Että ihan mielenkiintoista halusin ja tietenkin tukea, kun tänne ja ylipäätään tänne asti lähtenyt, niin kahdesti tähän jotain ostellakin. Sitten Q-kartanosta, eli mikä tää olikaan, Magalakrima, niin sieltä tarttuu mukaan niin huonehajuste. Non-toxic room fragrance. Non-toxic room fragrance by Magalakrima. Magalakrima, joo. En lausunto todennäköisesti ihan päivääntyä. Sitten oli vielä räjätetty erä jotain kiviä, mihin saa laittaa.
näyttää kyllä hyvin kaunista, kun tää näyttää nyt täällä lilloisilta hyvin epämääräisen vihreää mömmöä seassa. Mut joo, voisin tosiaan napostella tässä ja silloin toivottavasti mun tietokone ei huudu näin hirveästi tartun mikrofoniin. Mut joo, ei kai siinä. Syödähän. Taas vuorostaan Tennekölle. Niin, mä ajattelin, että voitais kävästä siellä virallisen epävirallisilla jatkoilla. Niin, mä ajattelin, että no mikä ettei tänne asti nyt tultu, niin käydään nyt edes yksillä sitten. Mut joo, toivottavasti ei mene hirveen myöhään, niin kuin tapana on. Koska tää pitää kuitenkin kämppä luovuttaa sitten huomenna 12. Ei kovin mielellään. Mut joo, nähdään siellä lisää. Ja näin, takas hotellihuoneella. No, TV-sikin hommassa, mä ajattelin, että tää vähän ottaa vähän teitä, kurkkoa meinaa painaa tuo. Baarissa pitää vähän huutaa, että muut kuulee ja näin, niin yrittää, että teidän päästä tulisi huomiseksi kipeänä. Huomenna jatkuu vielä nuo happeningit, niin pitää olla lyönnissä vielä aamullakin. Joten joo, ei mitään kunnonkään, niin vähän niinku siinä keikkareissullakin. Ei mitään kovettua rokkarielämää ja muuta tällaista, vaan tiettyyn kohtaan mitä mennä maateen. Joten niin, lauantain osio tästä kauhukonista päättyy tähän, ja sunnuntaista tulee sitten oma videonsa. Joten ei siinä muuta kuin pidetään Ellessa nyt esillä. Tullut mielessä, me näkyvillään seuraavan videon parissa, todennäköisesti sunnuntai-video. Joten se on morot!